Mast ei olisi Mast ilman suuria yllätyksiä. Tervetuloa, Musta Lammas! Musta Lammas iski tapansa mukaan takavasemmalta ja tyrmäsi etsivät villillä kortilla. Eikä siitä tällistä ole ilmeisesti vieläkään toivottu. Jotenkin ihanaa ja upeeta olla näin hukassa. Herranen aika! Pappu pimiä tietysti. Musta Lammas varmaan on tyytyväinen, kun kuuli tänne, etten ole niin sanotusti lampaiden perään lautasella. Eikä muutenkaan. Siis tää lähti niin pahoille urille. Tuu tänne, niin mä otan ton poiston pään, niin me nähdään, kuka sä oot. Minun maailmassani on tärkeää, että mustien lampaiden lisäksi on myös valkoisia. Yksin emme ole mitään. Mutta homma sujuu, kun laumassa vallitsee oikea suhde. Olen kotonani monenlaisissa laumoissa. Olen kulkenut välillä kolmisin ja välillä satapäisissä porukoissa. Yleisön läsnäolo lehtereillä tai kotikatsomoissa saa sykkeeni kohoamaan hikijumpan lailla. Joten nyt mennään! Minulla ei ole mitään piilotettavaa. Tämä esitys.